Rupee olemaan kohta vaihelaatikossa sisässä. Immonen! Oro! Me voitettiin! Sitten tarkistamaan perinteiset verenpaineet. Ja ne on mennään kohillaan. Ne on mennään kohillaan. Oikein tiukkaa huomenta täältä Kiinasta, Shanghaista ja muistatko muuten radan nimeä? En. Joo, en mäkään. Mut täällä ollaan. Skyline on iskussa. Ja kerropa semmonen vähän miten tää päivän ohjelma menee. Eli tunnin treeni alkaa kohta. Vajaa puoli tuntia niin aletaan reenaamaan. Tunnin sessari. Sitten sinne joku ehkä puoli tuntia väliä alkaa lajittelut. Ja 4. vai 5. nyt sitten. Joo. Arpajaisista tuli numero 5, mutta listassa luki numero 4, niin katsotaan nyt sitten. Alkupäässä kumminkin. Joo, just näin. Ei mitään, niin lähdetään ruopiin ja toivotaan, että lajittelut menee hyvin ja Menee. Joo. Ja sadetta on tulossa, mutta sade on ihan vähän siirtynyt, eli sade alkaa vasta 5. päivällä täällä. Näillä näkymin saadaan ajaa kummatkin kuivalla. Jes. Toinen nyt ainen kiinni. Niin. Jos ei mitään ihmeellistä tapahdu. Kyllä. Mutta enää ei paljon aurinko paistavaa tuossa filmistä on, mutta tällaista. Joo, ei tarvii enää paistaa, alkaa olla sellainen, että se ei ole. Sut on paistettu jo. On paistettu. Joo. Hyvä. Ei mitään. Lähdetään kohta syöttelemään. Kyllä täälläkin on muutamia varmaan ainakin Kornen 2 ja kovia syöttää. On siellä kovaa tekijää kyllä joukossa, että missään nimessä ei voi sanoa, että helppoa olisi. Joo, niin on kyllä kalustoa ja kaikki on ihan viimeisen päälle ja kyllä nämä on kiertänyt maailmaa kanssa aika paljon nää kuskit. Joo. Niille on niin paljon helpompi vaan olla täällä Kiinassa ja Japanissa, niin sen takia niitä ei varmaan kauheasti Euroopankaan kilpailukentillä näe. Että... Jee. Japanissa on aika paljon ajamassa täällä Kiinassa. Kovaa porukkaa kyllä. On, ei pääse yli eikä ympäri. Ei. Treenit alkaa nyt. Jee, lähdetään reenaan ja laita auto käyntiin äkkiä jonottaa. Kyllä. Ei olla ihan ensimmäisen jonossa, yritetään mennä toisessa kolmanneksi, niin se olisi kaikista meistä. Näkee vähän rataa. Ei saa spotteroa. Mä meen katsomaan. Jes. Viimeiset treenit ajettu ja nyt on tosiaan 20 minuuttia niin alkaa lajittelut, eli ihan kohta alkaa ja lähtee, toivottavasti ainakin. Yritetään parasta. Tänään on mennyt kyllä, mä oon ajanut 4 vetoa, 1 oli huono ja 3 hyvää, niin toivottavasti osuu nyt hyvä. A two-time Finnish champion at Zero Mileage Lubricants Gold Korg Drift Team. Then in that Nissan R32 with that BJZ in underneath. This is going to be a screaming attempt
then looks to set. And this is one of your first real players of the game. Then trying to get things sorted. Lovely amounts of control. Looking to try and square up. Maybe not getting the angle that's needed, but gets a lovely amount of angle then through the next section then at turn 2. Now at 3, gets the fluidity sorted. Into line, into poise. And that is a very, very good benchmark from Jirkko Ilja of an attempt. And you can see there 44 on pace, 15 on angle, 9, 8 and 7 line commitment and fluidity. Those are big points that are adding up for Zero Mileage. 83. Joo, eka veto vedetty. Vitsi, Entryssä oli pieni virhe. En päässyt tarpeeksi syvälle sitä ja täytyy yrittää nyt seuraavalla vetää se kyllä vielä niin ihan kunnolla sitä ulkoviivaa pitkin. Ja tuo on kyllä hankala tuo Entry kohta. Ja mä en vaihtanut nyt renkaita, mulla on samat renkaat alla. Mut joo, en oo ihan 100% kyllä tyytyväinen tohon 83, minkä mä sain, mutta on sekin nyt parempi kuin ei mitään, niillä on hyvä lähteä. Mut seuraava veto on vielä kanssa, onneksi täällä on kuivaa. Täällä on jotain 2 ryhmässä ja seuraava ryhmä ajaa sitten myös vissiin ilmeisesti kuivalla. En osaa ihan vielä tarkalleen tiedä sitä, mutta jes, seuraava veto ja nyt full send kanssa. R32, couple points to find on Leonid Schneider, and so this is going to be a battle of up north, right up against the wall. Yilio getting it all out sideways and saying that's what a turn 1 is meant to be. Oh, it's overcommitted through turn 2, but still gets a lot on the transfer. The flow is absolutely ace then on this second run. 60, 70, 79, whoo, 88. Oh, it's a new leader. And Jilja Riakko has not gone to sit down here. Niin, lajittelu tosiaan vetty ja toista vedoista tuli se 88 pistettä ja vitsi, siinäkin vähän meni Entry taas tosi paljon paremmin, mut sitten taas se toinen mutka, niin siinä ihan vähän leveelle ja tuntui jopa kanttarikin silleen vähän tärräsi tuohon autoon. Joka tapauksessa ihan hyvät pisteet, mutta täällä on kyllä niinku oikeesti kuskia kyllä vielä, niin mä sanon, että niinku, tällä hetkellä mä oon niinku ykkösenä, mutta niinku, nää lajittelut mä olin niin alkupäässä, että sieltä tulee kyllä. Mutta tässä on kyllä köykäinen hillomunkki myös tulossa. Meinaa mun lajitteluvedot on, tai lajittelut on ajettu ja nyt alkaa myös sataamaan. Että täällä tulee niinku vettä niinku... Katsotaan tässä jostain, niin jos näet. Niin koko ajan tulee niinku pisaraa ja rupees nyt niinku sataa täällä ulkona. Niin. Täällä ei kukaan kuitenkaan reenannut sateella niinku yhtään tarrataan ja siinä on kumia aika paljon sun muuten ja se on muuten haastavaa selkeä ajamaan ja se iteekin. Niin se voi olla vähän hankala pistää kyllä sitten mitään 90 vetoa sen jälkeen. Et en tiedä kävikö jopa vähän loppussa. Saa nähdä. Näköjään sade lakkas ja tossa tuli esimerkiksi toi yksi markkiäijä, niin se painoi joku 90,5 pistettä, eli se meni jo musta ohite, mutta siinä oli kyllä kova veto. Yksi klippi sille jäi vähän siinä alussa, mutta oli ihan mullakin siinä rengas vähän liian leveellä sun muuta. Niin. Saa nähdä mikä on loppusijoitus. Mutta voi olla, että muutama tulee vielä eteen. Ja nyt on tosiaan siis semmonen homma, että mä olin tuossa Group A-lajitteluryhmässä ja nyt seuraavaksi ajaa Group B-lajitteluryhmä, eli toinen puolisko. Ja ne lajittelee nyt seuraavat 4,5 tuntia. Ja sen jälkeen, jos mun sijoitus on vielä niin 4 parhaan joukkoon, niin sitten mä joudun ajamaan niin yli 5 tunnin päästä about tiedolla. Tai 4,5 tunnin päästä. Ja nyt mä joudun niin oottelemaan täällä, niin kuin ne ootteli sanotaan, kun me ajettiin, niin me ootellaan nyt ja tsekataan vaan niiden tuloksia sun muita. Ja ehkä ajetaan vielä tänään tai sitten jatkuu huomenna, mutta saa nähdä. Jos vettä tulee, niin on kyllä varmaan haastava itselläkin lähteä ajamaan, koska tosiaan metriäkään en oo tänä vuonna ajanut märällä, enkä varsinkaan tuolla autolla märällä. Mutta on se varmaan niillä kaikilla muillakin vähän sama tilanne. Kyllä tuo tuomarointilinja aika erikoinen niille. Vähän näköjään muuttuu, kun rupeaa sadeet tulee, vaikka jää klippejä tai ei ole tarpeeksi syvällä, niin tulee niinku pisteitä aika koviakin. Ja toi yksikin veti 91,5 pistettä, eli se meni kärkeen tuollaisen märän ajon suorituksella ja katto, niin siis se
ei ollut todellakaan kaikilla klipeillä niin syvällä kuin voi olla. Et mun mielestä ei todellakaan ollut mikään voittoro, niin se. Mutta täällä on tällaista näköjään ja märällä kelillä, ja siis tiedätkö, kun kulmakin noilla muuttuu vähän märällä. Totta kai on se vaikea ja en mä itekään pysty sittenkään täydellistä ja sun muuta, mutta se tuomarointi pitäisi olla silti samaa uivalla kuin märällä. Joka tapauksessa niin aika erikoinen keissi, mutta tällä hetkellä taitaa olla mun sijoitus vielä 4, eli pääsen tohon showdowniin. Katsotaan vielä, että kai lajittelut loppuun. Joo, nyt se on varmaan showdownissa ajetaan tosiaan 4 lajitteluista ja märkä keli. Ja mä tiedän, että jokainen auto on ihan erilainen ajaa vielä märällä. Mä en tiedä yhtään miten sen ratti pyörii. Mä en ajanut sillä metriäkään märällä. Ainoastaan vaan kuivalla sun muuta. Ja nyt tulee mun ensimmäinen veto ikinä sit märällä tällä autolla. Ja mun mielestä oikeesti auto märällä ja kuivalla niin on oikeesti ihan eri pelejä. Voi olla, että pyörittää itse rattia tai se pyörii itsestään. Se selviää vasta Enteryssä. Ja tosiaan radastakaan yritin striimistä toki katsella, että missä ollaan liukasta ja missä ei. Ja opiskella sitä mahdollisimman hyvin, mutta silti aina vähän tietynlainen kuumotus päällä, kun lähtee niin sanottuun uuteen. Mutta ei mitään, totta kai reinaamähän tänne tultiin ja nyt treenataan ja kokeillaan myös vähän pääkoppaa, että miten kestää paineet ja kaikki mahdolliset systeemit. Ja yritetään totta kai oman paraani. Nyt käynnistyy top 4 showdown. Ja kaikki saa vetää yhden treenimisen. 好，来，1号在前领飘，63号跟飘。No niin, Immonen. Päivä ruopastu. Juu. Aamulla oli kuivaa, lajittelu tuli kuivaa, sitten alkoi sataa vettä. Yes. Lajiteltiin, Jarkko lajitteli 4. Yes. Minusta aika hyvin, niin että oli ollut pikkusen taukoa ja uusi auto ja sillai. Sitten olikin semmonen 5 tunnin tauko ajamiseen. Ja ihan päivän lopuksi oli sitten tää top 4 showdowni. Ja aivan märkä. Mitkälaista tietoa, että minkälainen auto. Siinä sai yhden reeninvedon ottaa ja koittaa, että minkälainen pito siinä radassa on. Ja sillä mentiin. Sillä mentiin sitten, joo. Että sinne tuli en muista nimeä, ja 90 Mark 2. Tuli se nuorukko vastaan. Ja Se on muuten, minkä ikäinen se about on? Se on joku... Mun mielestä se on tyyli, onko se joku alle 18? Ei mitään hajua, mutta todella nuorempinen jätkä. Jep. No se meni siitä, kummallakin oli juttuja, mutta se meni siitä sitten jatkoon. Yes. Huomenna, se oli hyvä reeniä huomiselle, koska huomenna luultavasti taas sataa, niin tietää taas vähän, että minkälainen auto on. Sitä rata. Helppo lähteä huomiseen. Yes. Ja missä nyt ollaan? Kuljettajakokousnumero 574 tällä viikolla. Ja taas löytyy kuljettajakokous. Kyllä. No niin. Se on kyllä täällä. Yes. Sillä mennään. Näillä mennään. Kuunnellaan taas mitä on asiaa. Kiinaksi ja venäjäksi. Yes. Ymmärretään ihan kaikki.
Yes. Sitten seuraavaan ruokapaikkaan, niin täällä on tämmönen käytävä täällä ja täällä voi pikku kaloja ja sun muita. Niin. Mitä en veikkaa, onko tiukka mesta? Savukone. Aikamoiset setit on kyllä. Mennään kattoo itse ruokamesta. No niin, ollaan illallisella tässä näin ja ihan törkeä hyvät ruuat taas ja ihan tosi iso köyri, tsekkaapas. Ja kaikilla samanlaiset tiimipajat päällä sun muuta ja Immonen on ollut hyvä pihmi. On pihmi, mutta just painan täppäri raakin, niin voitais tätä vähän testingolla. Okei, testingolla. Yes. No niin, hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Onko sulla silmät vielä auki? Nyt. Nyt on. Joo. No niin, hyvä. Sunnuntai. Sunnuntai ja kaaviopäivä. Kyllä. Saatiin Triessin Pepeä tohon alle. Kyllä. Eilen ajettiin sillä, mikä heidän sponsorengas olikaan 40, en muista itekään, joku finlainen rengas se oli ja sen Tradevero oli 180 ja se oli mun mielestä vähän tosi kovaa tuntuneista pinnastakin. Kyllä. Ja näin sadekelillä ainakaan niin se ei ollut todellakaan kyllä ihan paras. Joo. Ja nyt sitten saatiin Triessia alle ja ajetaan silleen sitten loppukisa ilmeisestikin ja se kyllä kelpaa meille. Että. Pehmiällä seoksella tuli vielä. Joo, tuli TV100. 100 TV, eli ihan sama rengasta, mitä me käytetään Mastersissa myös. Ja Napsun uhkaisen. Niin, 265 vaan. Koska eikö täällä ole rengasrajaus 265? Joo, kyllä. Niin nyt huomasi ilmeisesti eroon tossa noin, kun kävi vähän uusia etusia pyörittämässä tossa noin. Niin. Joo, kävi tossa niinku, toi ei oo purnisboksi, vaan tommonen paikka, missä voi käydä vähän niinku lämmittelee sun muuta. Ei saa sutiat tai tämmöstä siinä, mutta kävi siinä vähän, ei rati tälleen linkkuu, niin perä ei luista yhtään. Puskee vaan keulaa tälleen näin, niin se tietää kyllä silloin, että jos se niin tekee, että kun käännät rattia vaan nopeasti ja se vaan aina sitä rupee puskemaan, niin silloin tietää kyllä, että takana on grippi. Ja se on kyllä nyt hyvä lähteä tuolla kyllä syöttelee testaamaan tuo rataa. Nyt mennään muuten kovaa, voin kertoa. Kyllä. Ei se kohta reidit alkaakin ja pitää lähteä varmaan valmistautumaan. Joo, mä kiipeen taas tonne. Milloin se alkoi? 9. Eli 20 minuuttia päivä. Joo. Nopea vessa vielä. Kyllä. Yes. Joo, nyt ois reenit ruopasta ja seuraavaksi sitten kaavioon. Ja mitäkään sitä heittäis taas. Triessin rengas ihan next level verrattuna tuohon aikaisempaan renkaaseen. Ehkä vähän jopa harmittaa, miksei sitä laittu aikaisemmin alle, että miksi ajettiin sit tolle ja nyt vaihdetaan niinku kaaviopäivää se, koska siis se on kuitenkin aika lailla erilainen rengas ajaa ja siis pitää kuitenkin niin paljon eri lailla. Ja aina jos kuitenkin vaihtaa renkaan näin, niin joutuu vaatii vähän totuuttelua. Ja sitten toki rattaakin oli vähän semmonen puoli kuiva alkuun siinä, niin meni pari ensimmäistä liidiä vähän niinku tiedätkö, ei niin hyvin, mutta sitten sain tässä kyllä paukuttua ihan hyvin. Ja chase ja näin, aika jännä näin niinku uskalla antaa niinku liidi niitä chase. Mä menin se chase on noin, että hei ajetaan, niin kaikki vaan ei, että mä haluan ajaa yksin. Niin mä 2 kertaa ajoin sitten ton chasein ekassa, se spinnas, se eessä oleva entry ja sain just väistettyä sen. Ja sitten tossa jälkimmäisessä niin mä olin ajanut 2 vetoa ja sitten 3. rupesi aika loppumaan ja Immosen kanssa puhuttiin, että okei mennään vielä 1 kerran kokeilee. Eli 3. veto samoilla renkaalle ja sit oli vähän liukas siellä perässä, mutta eli en päässyt ihan oveen kiinni. Mutta tällaiset oli reenit ja nyt sitten kaaviovaiheeseen. Toivottavasti pääsi kaaviossa mahdollisimman pitkälle ja pääsi nauttimaan vielä näistä ajokilometreistä. But you look down the order, you will see the likes of Jarkko Ilja up against Shengwen Shi. It's the Finnish sensation, Jarkko Ilja,
who will be running in the number 63 Nissan Skyline, who will be looking now at saying good as they all set. So as they go, they will be looking at, so this is going to be a very big push through. Big angle over commitment is in there from Shunwen-Si, and that is going to need to be covered back as quickly as possible. Jarkko Ilja getting good angle going through. Lovely commitment. Smoke and overcommits on the transfer. Scruffy from Shunwen-Si, and Jarkko Ilja, I think, has got that one very, very brilliant. Look, we are going to be very, very happy if we can get a drift as good as the first. So this is now where Shunwen-Si needs to find the angle right up on the wall, but missing the first mark of the outside zone. Oh, Jarkko, how close do you want to put it? Out there, you could have hung that one in, and it's over the mark by 2, and Jarkko has to back out. Jarkko has to back out of it. Oh, that's gonna put things at there. Joo, vaihelaatikko paskasta. Wow. That they have a tie for Stefan Zemtsen and Dennis Denisov. I think we're OMTing here as they go on through. Stas Dolgic thinks that it is Jarkko Ilja's out there one more time. Joo, tosiaan oli äsken ajamassa, sanoin, niin hajosi vaihelaatikko. Ja nyt laitetaan uusi vaihelaatikko sitten reikään. Ja katsotaan, jos se siitä sitten. Eiköhän siitä. Vanha vaihelaatikko ulos. Ja uusi menossa siellä sisään. Holingeri. Kyllä tällä homma toimii. Kohta meitä. No niin, ja vaihelaatikko on sisällä. Saatiin vaihdettua ajoissa askia. Päästään jatkaa kisaa. Mut näytössä ei näy tällä hetkellä vaihteet. Pitää niinku vähän itse tietää ja laskea ne. Eiköhän Jarkko tää hoida. Yeah, there of Gold Core. Is this going to be the one where you start understanding, Jarkko, you're gonna have to do something out there, pushing into one. It's a good attempt at it, but he's got pace, and Shunwen-Si being absolutely dropped there through OZ1 and OZ2. He's really having to crank the angle on, and this is going to be tough to deal with. Then he's short on the inside to get close. I think Jarkko is going to be safe now. Where you have to hold your ground, as Shunwen-Si now needs to have the drift of his life to move into top 16 to stun Jarkko Ilja, who gets close, who gets right up alongside. That is some lovely drifting to start things off. Through the box well, no room on the transfer. Absolutely ace stuff, little bit square as they went through OZ2. But Jarkko Ilja's done more than enough here. Jarkko there, sitting, standing and having a little chat with Shunwen-Si. And I don't think there is going to be any doubt here. 1 light, 2 light, yeah. Put them all down. It's 5 lights for Jarkko Ilja in OMT. And the number 63 of Jarkko. Top 16. No niin, seuraavaksi vuorossa top 16 kuljettajaesittelyjä. Kahtisia jatkoa, aikamoisia vaikeuksia oli tossa noin, että tosiaan vaihelaatikko hajoaa, saatiin se iskuun, mekaanikot vaihtaa ihan oikeesti törkeen nopeesti. Vaihelaatikko vaihtuu se vie joku puoli tuntia-tunnin, mutta niin toi meni kyllä niinku ainakin niinku siis alle puolen tuntia uskoisin toi askel paikalle. Ja kaikki kuitenkin ihan kuumana pakoputkista ja kaikki mahdollisesti saa vaihdettua ne ja uskomaton keissi. Ja siitä sitten One More Time uudestaan ja tosi hyvä liidi pohjalle ja Chase oli kanssa niinku
parempi huomattavasti kuin silleen, oli paljon lähempänä ja sai hyvää tatsia tuohon chaseen ja nyt seuraavat kuussa pariin, niin on hyvä lähteä sinne, kun nyt on saanut vähän niin vähän makua tuolla chaseen ajamiseen jo. Mä olisin voinut varmistella taaskin, että toi Immonenkin sanoi, että ei mitään hätää, älä vielä niin liian lähelle sitä tai mitään, mutta kyllä mä kävin taas koppasessa vähän työtä vauhtia, me. Ja joo, tosi hauska ja iso kiitos kaikille näille mekaanikoille. Noita! 16. Yeah, top 16. Yeah. Day is special day. Wow. Yeah. Finally, I mean 16. Let's together. Yeah. Push. Yeah. Top 16, Jarkko Ilja for Zero Mileage Lubricants Gold Court Drift Team. Up against Chaoyang One Racing OPS Drift Teams, Jian Hongsheng, who is there and looking to set this up. Skyline plenty are ready and into one. Ilya with a big lunge and trying to hold the grip through the middle. Then is the roar of that Skyline from Jian Hongsheng. Now in towards 2 here through OTS2. It's going to be a case of Hongsheng was losing a bit of time. Needs a bit of help on the transfer. Is not going to get there. That's a lovely run by Jarkko Ilja. Need to see contact on my Nissan Skyline. So I set forward. Who's ready? Drift number 2. Then the second run holds itself into play. This for a place in top 8. And brushing the wall. Look at that on the top of the spoiler. It's taken off some of the plating. Now here we go. Coming out through a small clip at TG2. The downforce is not going to be there. And now has to gather it back up. Massive kick on the drift around. Jarkko Ilja following every stage of the way. And it's a brilliant drift by Ilja. But Jian Hongsheng, oh my! We'll take a look, so it will go Jarkko with 1, Jarkko with 2. Now is it going to be 3? It's going to be all 5. Then as it goes on in, so Jarkko Ilja on a 5-0 has got that mark down. No niin, siitä päästiin eteenpäin taas. Itse asiassa täytyy sanoa, että kaveri painoi ihan kohtuu hyvää liidin, tai ainakin toi entry. Siinä oli jossain puolessa välissä sitä ekaa mutkaa niin joku pikku tilanne päällä. Mä joudun itekin jarruttaa aika paljon siinä ja oli vähän ohjelmaa jopa kopissa, että täältä oikein tapahtuu. Mun mielestä hidastui vauhti sinne liidissä tosi paljon sillä. Mutta ei onneksi ongelmaa ja siitä eteenpäin. Nyt ollaan siellä top 8. Ja jos Kaitakki vietään niin seuraan pari, niin minä ja Kaitakki, tai Kaitakki on nimenomaan se, kenen tiimissä meitä, niin me ollaan vitsi vastakkain. Ja jo top 8 vaiheessa. Ja en olisi halunnut kyllä ajaa sitä vastaan täällä, mutta ilman muutahan se on ajettava. Mutta hyvälle näyttää kyllä se Kaitakin ajaminen myös. Ainakin toi chase äsken. Jes, nyt eteenpäin. Okei, Kaitak. We are next. Well, next week, I chase you and you chase me. Yeah. Together. Yes. And two semi-cars, two humans. Yeah. I like it. Yeah, this is going crazy battle and very funny. Yes, very funny. Yeah. Yeah. Eli top 8. Kaitak ylhä. Point that is there. Jarkko Ilja, then the Finn in the number 63 against the Gold Court number 3 in Ho Xiaoyu, and doing an absolutely wonderful job to say that is going to be all in play. Here comes the drift spec then here in top 8. It's Ilja leading, getting right up to the wall. Ho Xiaoyu's a little slow to get back to it though, but gathers well off the exit of OZ1 through TG2 and now into OZ2. It's a little bit back now from Ho Xiaoyu, who's going to need to do a lot to try and get this one into sorted. Jarkko Ilja's done it great. Oh, he got close, but I think that is Jarkko Ilja. Ho Xiaoyu, Jarkko Ilja following on. Here comes the push, going through into TG1. Oh, Ilja's full! Ilja's full and forward. This is going to leave a massive hole in the armour now, and this could be another upset on the cards through into 2. He's in front again as he goes through. Jarkko, what's going on, buddy? Here comes the work then through this third zone and out to TG4. Oh, Ho Xiaoyu has just laid down a bulletproof on the board. Skyline plays
the lovely Beamer that is there on the right-hand side. Top four, how is it going to go? Jarkko Ylia gets it from Stepan Zemtsev. Oh, they're going to still give it. Denis Denisov. Stas Dolgit gives it as well. Ylia gets a 5-0, and I think that's really unlucky for Ho Xiaoyu. I thought he did more than enough to at least take it to Van Chi in that BMW Z4. It's a very difficult car to drift against by the body type that is there. The door handle is very late. It's got a big old nose. So if you're behind by a lot. Oh, late entry. Jarkko Yilia's going to have an advantage then through OZ1. And this is going to be big here in this top four showcase there. Yilia holding. Look at it. It's too far back. Van Chi is left in the smoke to try and get back in through OZ3. Over to TG4. Oh, he's going to absolutely nail it on back. 15. And now you have it all to do. Van Chi, how's the drift on initiation? Oh, it's forward from Jarkko Ylia. And now he's going to have to dig into the bag of tricks again. Are you going to find a rabbit out of the hat? Into OZ2, slightly over the mark there from Van Chi. Now here comes T3. Now can you get it on the drive? Look at the angle that's taken. It's a little slow off the exit to deliver a point in top four. It is one more time. Denis Denisov will give it just to Jarkko Ylia. Stas Dolgit says it's one more time. Danila Vorobyov one more time. Ilya, what are you going for, buddy? It's just going to be Jarkko Ylia. Vielä saa ajaa vissiin pari vetoa ainakin. Tää on vähän erilainen tää kaaviosetti täällä, niin täällä pitää niinku voittaa kaikki top 4 ajaa niinku vastakkain. Ja niistä jotenkin katsotaan kellä eniten voittoja, niin se voittaa koko kisaa. Elikkä top 4. Neljässä on niinku totta kai 4 kuskia, niin mä ajan 3 niitä top 4 kuskin kanssa. Eteenpäin mennään. Against this now, but Jarkko Ylia, the highest seed remaining as a 4 seed, now with the leading option against the chaser in the SLS. But now Jarkko, what are you going to do? Slightly over the mark then from Johnson Chin, but this is perfect on the line, but slightly slow as it goes on through. Now here comes the next attempt then through OZ2. This looks great then in terms of the run, slightly over, and it was a big check-up for Johnson Chin. How did he get that back around? In terms of attempt, wonderful stuff. Get 2, he will go to 10 and he will be smiling. He will know that Jarkko Ylia is the big pin at the moment with 5 points to go and work. So now picking up a huge line of drift. Oh, it's over though. It's over the mark from Sun Sin-chun. Slightly over eager. Jarkko Yilia's done well to keep him back there and has pinned it right on that big long Mercedes nose. Now hit through TG3 and to TG4. Ylia fading. Jarkko Ylia, look at this top 4 result. Zemtsev says it's Jarkko Yilia's. Denis Denisov says it's Jarkko Yilia's. Stas Dolgit says it's Jarkko Yilia's. 5-0. Oh, Jarkko, that is a scalp of lead. Then to go on and set, and we will wait potentially then for the number 95 to come and join the party here in the BMW. And so will there be a case then of that E92? No, there won't. So it's going to be a lap of honour and confirmation. Jarkko Ylia is going to take the opening welcome round of the Royal Drift Series and take your honours now and burn it down to the ground. Oh, Jarkko, it's going back to Finland. Then as he works through OZ2, absolutely chucks it and says, back around I go in what has been a stellar day. Oli kevyet. Oli vähän siis... Äijä ihan tarkalleen vielä.
pyörii noin filmit tossa ja me voitettiin. Ehkä. Kai se kohta selviää, mutta kovasti ovat onnitelleet. Kyllä. Siis on kyllä niinku Aikamoinen temppu. joo, vähän vaijelaatikkoa rikki ja taas kävelemässä reppuselässä pois, että mikä joo, tää oli tässä näin. Joo, Siitä siinä- one more time ja Kyllä. Aika vaiherikas päivä sillä lailla joo, että heti ekassa parissa aski paskaksi ja jo tulossa helvettiä. Ja sitten oli one more time ja uusi aski ja alettiinkin vetämään ja sit oli, mulla ei toiminut kuulokkeet koko päivän, mä latoin AirPodit. Ja sitten Jarkolta meni kuulokkeet, vaikka se oltiin puhelimet, AirPodit ja puhelin eikä kulunut mitään. Sitten tuli radiopuhelimet, niistä loppui akku. ja sitten mun radiopuhelin otettiin mun autosta ja sitä meni takkaamaan ja katsoin, että ei ole radiopuhelinta, ei ole takaisin parikalle kaikki näyttää, että ei kun älä tänne tuu. Sitten mä menin sinne, että ei kun kyllä toinen, mulla tarvii radiopuhelimen, mä ajattelin vaan jonkun radiopuhelimen. Tää Mersumies oli meikässä samalla linjalla. Ai oli? Se Kaitekin sanoi, että se kuuli kaikki mitä me puhuttiin tää, mutta ei se ymmärtänyt yhtään mitään. No se on ehkä ihan hyvä. Se olipahan ainakin Seppolaa siinäkin. Oli Seppolaa sille kuulokkeet. Toivottavasti ei ollut mitään tähteellistä siinä. Joo ei. Joo oli kyllä. Teet sen omatyylisesti pikku suoraan naamaan. Suoraan se mikä mulla onkin lasi. Ihan suoraan naamaan. Suoraan sillä, se on parhain. Joo, kiireet ei tosiaan lopu tähän vaan. Nyt ajohallari päällä täysiä. Lähettiin tosta kisapaikalta hotellille. Vaihdetaan tosiaan tässä niin nopeasti, vaihtakaa niin nopeasti vaatteet kuin ikinä pystytte ja käykää suikussa. Ja niinku oikeesti yli joku 5 minuuttia aikaa, pakatkaa kaikki tavarat. Seuraavaksi vaihdetaan paikkaa, missä ollaan yötä ja woo! Everything good. Yeah, everything is very good. It's Yes. on peli. On peli. Juve pistää mikko muuvit täällä kylillä. Oikeesti. If you need anything, you look at the robot. Yeah. This is service, hotel service. Okay. This one. Foxmo, yeah. In Rome, you call the reception. And yeah, few minutes. Okay. And You can open the door. He's coming. this is normal in China. Yeah. No Finland. No Finland. No niin, viimeinen päivä Kiinassa ja tosiaan herättiin ja käytiin vielä jossain hyvällä lounaalla ja sitten sen jälkeen mennään nyt kattoo vielä Shanghain kaikkia parhaita
nähtävyyksiä, mitkä on niinku tosi upeita täällä. Ja tosiaan niinku nyt ollaan isossa kaupungissa ja ei ole tällaista vielä nähtykään, mitä tulee menemään. Viimeinen päivä tosiaan täällä, huomenna vaan lennetään pois ja tänään ihmetellään mestoja. On ollut kyllä niin upea reissu, että ei voi sanoa niin kuvailla. Varmaan sanonut sen tässä näissä videoissa niin tosi monta kertaa, mutta sitä hämmästelee vaan joka päivä. Ollaan Shanghai valoissa. Ainakin mä luulen niin. Me ollaan nyt tosiaan ihan niin ytimessä varmaan voi olla. Ja ihan törkeästi kaikkea kauppoja ja tosi hienoja rakennuksia, kaikki on tosi modernia ja on kyllä aika upean näköinen ja niinku ollaan isolla kirkolla niin.